Hyvä. Aloitetaan sama tie sitten. Tervetuloa STin eksegetiikan vaikeat kysymykset luentosarjaan. Mä laitan tästä tän osallistumislistan, jos vitsit laittaa sen nimeksi. Ja sitten mainostan vielä, että tosiaan STin ohjelmia ja kulmakivilehteä on tältä saatavilla ja löytyy myös nettisivulta. Ja tämä luennon materiaalia mulla on kanssa täällä, jos haluaa, niin jakoon. Ja tämä luennon materiaali löytyy myös STin nettisivulta kohdasta syksyn 2020 ohjelma. Ja tämän perästä löytyy linkki siihen tämän luennon kohdalta näihin materiaaleihin. Eli jos seuraat videon välityksellä, niin materiaali löytyy myös sieltä, mitä tässä tulee. Mutta meillä siis jatkuu luentosarja ja Timo Eskola pitää nyt etäyhteyksien välityksellä meille sitten Israelin ja Juudan kuningasajasta sitten luennon. Eli ole hyvä, Timo. Kiitos. Oliko nappia painettu jo? On. Kaikki on kunnossa. No niin, sitten ei muuta kuin menoksi. Tervetuloa STin luennolle taas vanhan testamentin historiasta ja arkeologiasta. Nyt on tarkoitus käydä sitä eräänlaista huippukautta, näin se oikeastaan huippukausi, jos David ja Salomo on siinä jo käsitelty, mutta kuningasaikaa, eli sitten varsinaista Israelin ikään kuin vakiintuneisuuden aikaa luvatussa maassa, jos sitä sellaisena halutaan käsitellä. Ja tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, tässä on paljon puolia ja käydään sitä tutkimaan, mutta tässäkin alussa hiljennetään ensin rukoukseen lyhyesti. Herra meidän vapahtajamme Jeesus Kristus, haluamme olla sinun oppilaitasi, kun luemme raamattuja, opiskelemme sitä, auta meitä ymmärtämään sinun sanasi yhä paremmin, niin että voisimme olla sen sanan julistajia kaikkialla maailmassa. Siunaa työskentelymme Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Tämä Israelin kuningasaika kuuluu niihin asioihin, joista olen aikaisemmissakin luennoissa sanonut, että se on tätä Israelin ja vanhan testamentin raadollista historiaa. Tämä on hyvin mielenkiintoinen kaikkineen aatteellisena kysymyksenä. Tässähän on taustana koko ajan nyt tämä yksi oppikirja, tämä Hakolan Pakkalan, nimenomaan Pakkalan vanhan testamentin arkeologian opetus Helsingin yliopistossa ja kun siellä elää ja elätellään sellaisia mielikuvia, että mitä varsinaista Israelin kansaa ei ollut sitten ennen jotain 300-lukua, 200-lukua, niin kun lukee vanhaa testamenttia, niin se on tämmöistä raadollista historiaa, josta hyvin vaikea kuvitella, että joku kansakunta, joka keksisi itselleen menneisyyden ja rakentaisi sinne tällaisen sekavan historian. Ihan ajatellen Mooseksen kirjoja jo, miten siellä kansa koko ajan kapinoi Jumalansa vastaan ja nyt sitten kuningasaikana. Daavidin kaudella oli omat ongelmansa jännitteensä. Salomon aikana vasta olikin, kun siihen tuli tämä monin paikoin muualtakin todennettu epäjumalan palvelus. Ja nyt sitten Salomon jälkeen hänen poikansa riitautuvat ja alkaa sisällissota ja jaetaan tämä kansakunta ja maa kahteen osaan. Tulee pohjoinen ja etelä. Pohjoinen saa nimekseen Israel ja etelä saa Juuda. Tämä Juuda on aika ymmärrettävä, koska se on heimo nimi ja heimoalue ja Jerusalem on siinä keskipisteessä. Siellä on sitten Benjaminin heimo siinä alempana vielä etelässä, mutta sitten Israel siellä vuoristossa, niin sanotun vanhan Israelin alueella ja niillä alueilla, joihin sitten vanhan testamentin mukaan kansa noin niin kuin varsinaisesti
nousi silloin, kun se tuli Jordanin yli luvattu maahan. Ja tuota, tällä tavalla nyt näistä 900-luvun vaiheiden jälkeen, niin tuota, ja siis 90-luvun puolella, niin valtakunnan jakautuminen on tosiasia. Ja on se kummallista, se on se asia, jota kukaan ei keksi, eikä halua ainakaan keksiä itselleen, että tota, ajatellaan vaikka Suomen historiaa. Olen ennenkin sanonut tämän, että jos historiaa luodaan tai rakennetaan, tehdään se narratiivi, että mitä me olemme kansakuntaa, niin kyllä se on myönteinen ja hieno. Ja Suomessa on monta tämmöistä narratiivia siellä, on Kalevalasta lähtien ja sitten Petäjäinen kansa ja Raivaaja kansa ja vaikka mitä, tai kulttuurikansa sitten täältä hienoa, täältä Turusta Auran rannoilta sitä kehua tällä tavalla, taikka sitten Nokia-narratiivi tai mikä milloinkin. Niin nämä ovat aina tämmöisiä menestystarinoita, mutta sellaista ei kyllä vanhasta testamentista löydy. Ja tuota, tämä jakautuneen valtakunnan aika on siinä keskeinen. Ja sitä todistavat nyt sitten ikään kuin, käytän nyt tämmöistä sanaa, vaikka niin kuin on aikaisemmin puhuttu, niin ei ole tarkoitus mistään Raamatun todistelusta, vaan siitä, että katsotaan minkälaista arkeologiaa siitä löytyy ja mitä näkökulmia se antaa nyt tähän tekstien luentaan. Mutta siis, että se antaa kyllä erittäin, erittäin mielenkiintoisia näkymiä. Mutta se keskeinen seikka, joka siinä tapahtuu, niin on se, että myös tämä hengellinen elämä jakautuu ja tuota pohjoiseen rakennetaan uusi temppeli. Eli Jerobeam lähtee sinne pohjoiseen, Rehabeam jää Jerusalemiin ja tuota Daaniin rakennetaan uusi temppeli, jonka yksityiskohdat vastaa jossain määrin Jerusalemin temppeliä. Nyt jos joku seuraa tätä siitä luentomonisteesta, niin se on sivulla 11. Ja jos haluatte myöhemmin hakea sen luentomonisteen itselle, niin kuin Santeri sanoi äsken, niin STn kotisivulta löytyy vanhan testamentin arkeologia koskeva pitkä luentomoniste, jossa on nämä kaikki pääkohdat ja kaikki tärkeimmät arkeologiset löydöt, niin sanotut suuret löydöt mainittuna, ja tällä kertaa käydään sitten muitakin löytöjä tässä samalla aika paljon. Joku vanhempi, tai tarvitsen vanhakaan olla, mutta asiasta innostunut suomalainen on saattanut käydä turistina tuolla Pohjois-Isallista Daanissa. Eero Junkkala on meidätkin sinne kerran vienyt ja tuota, katselimme sitä. Taisi olla silloin kaivausryhmän kanssa, kun olimme. Niin tuota, siellä Daanissa on kaivettu esiin tämä temppelin pohja. Sitä arkeologia usein on, että se pohja löytyy, rakennusten pohjat ja muutama kivi siellä pystyssä, ehkä joku pylvään pohja ja sitten niitä pylvään osia siellä lähistöllä. Ja tuota, sieltä Daanista löytyi tämmöinen rakennelma ja tuota, sen edestä löytyi sellainen koroke, jossa on polttouhrialttari. Ja sen lähistöllä oli lisäksi rakennettu vesiallas, eli samat elementit kuin Jerusalemin temppelissä. Ja tuota, kuninkaiden kirjassa kerrotaan lisäksi, että Jerobeam teetätti kaksi kultaista sonnipatsasta, josta toisen hän sijoitti Daaniin ja toisen Beetteliin. Tämä on jännä siis. Me elämme vanhan testamentin lukemisen ja ymmärtämisen suhteen aika paljon sellaisissa mielikuvissa. Ja nyt siihen mielikuvaan liittyy usein tämä, että siellä on yksi temppeli, tämä Jerusalemin temppeli, ja siellä kaikki juutalaiset ovat käyneet sitten Jumalaa palvomassa ja palvelemassa, mutta tuota, itse asiassa juutalaisuudessa oli sitten historian saatosta montakin palvontapaikkaa ja tuota,
joka, mutta siis nyt jakautuneen valtakunnan aikana siis oli näin, että pohjoisella valtakunnalla oli Daanissa varsinainen temppeli, iso kokoinen, ja sitten Beettelissä on ollut jonkunlainen pyhäkkö. Myöskin Beettelia on pidetty luettavan vanhaa testamenttia, niin sitä on pidetty pyhänä paikkana. Se Beettelin kaupungin paikka on arkeologian keinoin kyllä identifioitu, mutta sieltä ei ole vielä niin paljon tehty kaivauksia, että sieltä olisi merkittäviä rakennuksia saatu esiin. No, muistatte ehkä vanhasta testamentista sellaisen termin kuin Jerobeamin synti. Jerobeamin synti oli tästä epäjumalan palveluksessa, jonka hän sinne sitten asetti. Hän oli luopunut leviläistä pappeudesta, syrjäyttänyt Jerusalemin temppelin ja sitten siitä tuli aika nopeasti myös epäjumalan palveluksen keskus siitä, siis synkretistinen sekä uskonnon keskus. Tätähän me olemme katsoneet tuolla aikaisemmilla luennoilla, että aika siinäkin mielessä kurja historia, tämä vanhan testamentin historia, että siellä sekä kansa että sen johtajat usein lankeavat epäjumalan palvelukseen, että noin sosiologisessa mielessä pitää tietenkin paikkansa se, että vanhan testamentin Israelin kansalla oli monia palvontapaikkoja, he palvoivat monia jumalia, koska epäjumalan palvelus oli se, mitä vastaan profeetat hyökkäsivät sitten ja nousivat. Mutta tämä ei tietenkään poista sitä faktaa, että paimentolaismaiheessa ja Mooseksen kirjojen kuvaamassa tilanteessa Israelin uskonto on yksi jumalainen Jahven uskonto, ja siihen liittyy tämä temppelin esikuva, eli tämä telttamainen ja kaikki uhrikäytännöt ja uhrikalenterit ja muut. Eli jos tämmöistä alkuperäistä halutaan hakea, niin siellä löytyy tietenkin juutalaista monoteismista ja Jumalan palvonnasta. Eli se ei muutu tietenkään tämän sosiologisen kuvan myötä, mutta vanha testamentti on hyvin inhorealistinen tämän tilanteen ja asetelman suhteen. Voisin sanoa tästä vaiheesta nyt sen verran, että mikä on sivulla 11, tulemme tällä luennolla käsittelemään jonkun verran kysymystä myös kielestä, miten kieli linkittyy tähän arkeologisiin löytöihin ja vanhan testamenttiin. Kuningasajan eli rautakauden hebrea on kielellisesti oma kysymyksensä. Pohjoisvaltion murre nimittäin poikkeaa Juudean hebreasta, eteläisestä hebreasta. Ja sekin korostaa sitä, että valtiot olivat erkaantuneet toisistaan ja elivät vihollisuuksissa. Aina välillä totta kai siinä kävi sitten sillä, kun aina valtiossa käy, että sitten se jompikumpi osapuoli vallottaa toisen ja pitää valtaa sitten siellä. Ja on monennäköistä sekasotkua siellä, mutta kuitenkin noin periaatteessa tämä voidaan todeta. Arkeologiasta kiinnostuneet, joita nyt varmaan on läsnä tässä ja vastaanottimien ääressä, koskapa tämä luentosarja käsittelee aika pitkälti vanhan testamentin arkeologiaa, voivat olla kiinnostuneita Samarian ostrakoneista, eli piirtokirjoituksista, jotka on tämmöisillä erilaisilla saviruukosirpaleilla tai laatoilla. Nyt nämä niin sanot Samariasta löytyneet, eli siitä vuoristosta vanhasta Israelista löytyneet piirtokirjoitukset on identifioitu ja ajoitettu vuosille 795 ja 776 ennen Kristusta. Eli ollaan siellä 800-luvun tuntumassa, mutta sitten
menossa ja 700-luvun puolelle. Ja erityispiirteinä ovat siinä kielessä foinikkialaiset vaikutteet. Vähän niin kuin täällä Turussa ja länsirannikolla meillä on paljon ruotsin sanoja. Ja sitä täällä ei jotenkin ymmärretäkään, että ne ovat Ruotsista tulleita, koska ne ovat tämän paikallisen murteen sanoja. Mutta jopa lapseni ihastui jotenkin tähän sanaan, kun mä jotain tyttöä jossain satukirjassa nimitin flikaksi, niin täällähän tyttö on flikka, ja se ei ole mitenkään halventava nimitys, vaan se on vaan niin kuin sama sana sisällöltään kuin tyttö siellä teillä muualla Suomessa. Ja sehän on tietenkin aivan suoraan ruotsin kielen sana. Ymmärrätte nyt sitten, että kun Pohjois-Israelissa alkaa löytyä foinikkialaisia sanoja, niin sitten niihin kohta siis etsimme selitystä, että miksi. Ja silloin se kertoo, että on yhteyksiä ja vaikutusta ollut, ja se voidaan todentaa sieltä kielestä. Kielihistoria tällä tavalla tulee yhdeksi tekijäksi tähän historian kuvan rakentamiseen. Mutta eteläisen juudan kieli jatkaa varhaisen kuningasajan hebrean perinnettä. Meillä on sieltä olemassa nyt muutamia tällaisia löytöjä ja selityksiä on Geserin mataloskalenteria ja sitten Aradin Ostrakon sieltä 1800-luvulta. Ja nyt sitten, kun käsittelemme yhdessä luentosarjassa täällä sitä Saaraimin, eli kahden portin kaupungin löytöjä, niin sieltä löytyneet hebreankieliset tekstit ovat myös sitä varhaishebreaa muodoltaan ja erilaista siis kuin siinä vaiheessa, kun tämä pohjoisvaltioiden jo muuntumassa oleva kieli. No, palaamme tähän kielikysymykseen kohta sitten lisää. Eräs suuri arkeologian löytö tähän vaiheeseen, nimittäin kun Rehabeam oli jäänyt siihen etelään Juudaan, niin nyt Egyptissä, joka piti valtaa tietenkin, oli tämän suuri maailmanvalta ja hyökkäsi usein alueelle Assyrian asti, niin farao Siisak hyökkäsi Juudan ja Israelin alueelle, ennen kaikkea Juudaan ja sinne rannikolle, koska se varmaankin farao arvioi sisällissodan heikentäneen Israelia niin, että sinne voi tehdä nyt sitten valloitusretken. Ja tämä Siisakin valloituslista on hakattu Karnakin temppelin piirtokirjoitukseen. Ja tätähän Siisakin listaan ei ole Tiitisen lista nyt, vaan Siisakin lista, ja sitä ei pidetä enää kassakaapissa, vaan se on hyvin näkyvillä. Lyhyesti käsittelimme tätä temppeliä yhdellä luennolla James Bondin kanssa ja kaikkien muiden arkeologien kanssa. Niin siellä on kiveen hakattuna isot listat, ja Eero Junkkala on niitä hyvin tarkasti käynyt läpi omassa väitöskirjassaan, kun se väitöskirja käsittelee myös tätä Siisakkia. Ja sehän käsittää yli 110 paikan nimeä. Ja semmoiset kaupungit, jotka voidaan tunnistaa sieltä, niin pitävät yhtä Vanhan testamentin antamien tietojen kanssa. Eli se on tänne mielenkiintoinen lista antaa sitä ja luo sitä kuvaa, joka meillä on siitä niin sanotusta historiasta maantieteestä siellä alueella. No, mitä sanoo Vanha testamentti? Juudassa etelässä Rehabeam säästi Jerusalemin, koska hän maksoi kalliit lunnaat, ja ensimmäisessä kuningasten kirjassa tämä tulkitaan puhtaaksi ryöstöksi tietenkin. Ja näinhän se on totta kai, ja se historia on sotien historia, eikä me siitä päästä mihinkään. Ja tällaista nyt sitten täältä Vanhasta testamentista luemme. Sitaatti menee ensimmäinen kuningasten kirja 14.26 tällä tavalla. Hän ryösti aarteet sekä Herran temppelistä että kuninkaan palatsista.
Hän vei kaiken, myös kultaiset kilvet, jotka Salomo oli teettänyt. No, tästä valloitusretkestä löytyy paljon. Dataerin puolelta Megiddo valloitettiin ja palasi Iisakin voittokiven piirtokirjoituksesta on löytynyt siellä kaivauksessa, eli kopioita siitä oli olemassa. Megiddo oli se keskeinen siellä, muistatte siellä laakson päässä siellä meren läheisyydessä. Sen pohjoisen rantakaistaleen lukko, keskellä siellä valtava linnake, joka oli noussut ja noussut, kun sitä oli rakennettu uudelleen sillä tavalla, että siitä oli vähentellyt tullut iso kukkula. Ja se on arkeologille niin kuin kakku, kun sitä leikataan keskeltä, niin kaikki arkeologiset kerrostumat näkyvät siellä. Ja tämä Karnakin temppeli rakennettiin nimenomaan tämä Siisakin valloituksen kunniaksi. No, se oli Siisakin viimeinen retki. Hän itse kuoli seuraavana vuonna, eikä Egypti kyennyt pitämään alueita hallussaan. Vastavetona sitten Rehabeam linnoitti takaisin vallattuja kaupunkeja ja siitä tuli etelään suoranainen ketju. Ja teille varmaan tässä vaiheessa jo aika tuttuja nimiä sieltä, siis arkeologian näkökulmasta varmaan tuttuja nimiä, siis Vanhan testamentin lukemisesta Bethlehem, Aijalon, Gaat, Maresa, Laakis, Aseka ja Hebron. Ja nämä olivat linnoitettuja kaupunkeja, linnoituksia ja suojasivat sitten tätä aluetta. Eli ollaan siellä 900-luvulla. Arkeologinen data pitää täysin yhtä Vanhan testamentin tekstien kanssa ja laajentaa meille sitä, rikastuttaa sitä kuvaa, mikä meille tuosta ajasta on olemassa. No, seuraava kuningas tässä on Omri 800-luvulla. Ja Omrin kaudella Israel laajensi valtaansa, ollaan siellä siis pohjoisessa valtiossa, ja hänen poikansa Ahab, joka oli siinä 800-luvun puolessa välissä ennen Kristusta siellä vallassa, soti Moabia vastaan. Moabhan on siellä Kuolleenmeren itäpuolella. Ja yksi näitä alueen valtatekijöitä aina silloin tällöin vahvistui ja sai valtaa ja kävi näitä sotia. Eli Moab mainitaan Vanhassa testamentissa monet kerrat ja profeetat lausuvat sanoja Moabista ja sen kuninkaasta. Ja nyt niihin suuriin löytöihin, taas on ensimmäinen luentokerta, kun käytiin läpi nämä konkurssaurisesti nämä suuret löydöt, niin nyt palaamme siihen Mesan kiveen. Ja Mesa oli siis kuningas tällä, tai Meesa, miten se lausutaankin missäkin traditiossa, niin siellä on tämmöinen iso voittoluettelo. Taas palataan siihen, että kuninkaat ja faaraat kirjoittivat sotaretkistään voittoluetteloita ja se oli kiveen hakattu, eli sen jälkeen se oli jälkipolville nähtävillä ja se on löytynyt ja se on museossa ja luettavissa, kuka vaan haluaa opetella. Se on lähellä kanaanilaista kieltä, hebrealle sukua, eli sen alueen kielet. Niin, ovat semiläiset kielet toisilleen jollain tavalla sukua ja niitä sitten voivat kieletutkijat sitten tutkia ja osaavat tämän kääntää täysin. Tämä kiven piirtokirjoitus kuvaa sen alueen valtapolitiikkaa ja ylistää tietenkin Moabin tärkeintä jumalaa, Keemos-jumalaa. Ja sitaatti menee näin, että on aina tärkeätä poimia sieltä, ettei lue vaan jotenkin sitä historiaa ja vuosilukuja ja tämmöisiä, vaan sitten
muistaa lukea ne varsinaiset tekstit, mennä sinne alkuperäisten tekstien äärelle. Ja tässä kivessä lukee nyt näin, minä olen Meesa, Keemoksen Moabin kuninkaan poika. Ja sitten myöhemmin selitetään suhdetta Omriin. Omri oli Israelin kuningas ja hän sorti Moabia kauan aikaa, sillä Keemos oli vihastunut maahansa. No niin, totta kai se ollaan häviöllä, niin se tulkitaan, että paikallisjumalus on nyt vihainen. Omria seurasi hänen poikansa, tämä Ahab, ja myös hän sanoi, minä aion sortaa Moabia. Minun aikanani hän sanoi niin, mutta minä sain voiton hänestä, hänen huoneestaan, ja niin Israel tuhoutui ikuisiksi ajoiksi. Tämä antoi tällä heidän kieltä, että otimme heidät kiinni, tuosimme heidät täysin ja hävitimme heidän maansa ikuisiksi ajoiksi. No niin, muutamaksi vuodeksi, mutta siis, että tällainen sota dokumentoitu sieltä Moabin puolelta ja Raamattu kertoo sitten lyhyesti sen sieltä Israelin puolelta pohjoisvaltion näkökulmasta, että siellä sodittiin Moabia vastaan ja nyt yksi sota tai taistelu siellä sitten hävittiin. Tämä Meesa ryösti myös Nebon alueen israelilaisilta, että tämmöisiä aluevaltauksia, nehän kuului totta kai siihen. Se nyt oli sitten, kyllä sitä aluevaltauksia tietysti piti tehdä, mutta nämä aluevaltaukset ovat tietysti meidän näkökulmasta vähän suhteellisia, koska ei ole mitään hirveän hedelmällisiä alueita olleet, mutta täytyy se nyt muistaa turistien kuitenkin, että siellä siihen aikaan oli vielä puita ja puutarhoja ja kasvoi hedelmiä ja oli vesilähteitä ja keitaita ja muita, että ja Jordanlaaksossa sitten oli totta kai viljelystä, että oli niin kuin erilainen maailma kuin se mitä nyt näemme. Vähän niin kuin taisin sanoa aikaisemminkin, että niin kuin Islannissa, en tiedä oletteko käynyt Islannissa, ystäväni sanoi kerran aikoinaan niin, että Islannissa on kiva käydä kerran, että näkee ne turistikohteet ja se on sitten siinä, mutta siis, että siellähän ei ole puita. Mutta Islantia on ollut samanlainen kuin Suomi ja Ruotsi, eli täynnä metsiä aikanaan, mutta ne on kaikki koltettu sieltä. Ja nyt tämä historian perspektiivi näissäkin täytyy muistaa, että Israelissa ja Juudassa on ollut kaikkea, mitä siellä sanotaan, metsiä ja puutarhoja ja erilaisia omenapuutarhoja, erilaisia paikkoja, kaikkia viljelyksiä ja tämmöisiä, niin kyllähän se jossain mielessä on ollut maa, joka vuotaa maitoa ja mettä, eli ihan, aikanaan ihan houkutteleva paikka. Tällä hetkellä näyttää, että se on vaan kuivaa hiekkaa ja kiveä joka paikassa. No, hypätäänpäs tässä vaiheessa sinne sukuluetteloon hiukan, joka ei ole luettelo, vaan äärimmäisen mielenkiintoista historiaa sivulle 9 siinä monisteissa, mutta luen kaikki nämä täältä, ettei tarvitse pelätä, jos se monistessa sattuu olemaan jäänyt. Nimittäin tämän pohjoisvaltion kaikkein tärkein tapahtuma näin jälkikäteen arvioiden on se, että Omrin jälkeen hänen poikansa Ahab, niin, tai Omri on siellä mukana varmaan vielä, mutta siis että järjestelyissä, mutta siinä solmitaan valtioliitto foinikialaisten kanssa, Tyyroksen kanssa. Eli tarkasti ottaen, niin kuin sivulla 9 monisteissa sanotaan, että tämä kuningas Ahab solmii poliittisen avioliiton Tyyroksen kuningas Etbaalin tai Ittobaalin, siitä on eri teksteissä eri versiota, tyttären kanssa. Ja hän on nyt tämä Raamatun ja kaikkialla tuntema Iisebel. Iisebel on varmaan ollut ihan kiva tyyroslainen tyttö aikanaan, mutta siis, että hän on foinikialainen
kuninkaan tytär poliittisessa liitossa ja tuota, äärimmäisen taitava politiikan tekijä, juonittelija ja kotiinpäin vetäjä ja vallankäyttäjä. Ja tuota, nyt siinä 800-luvun puolessa välissä syntyy tämmöinen dynastia. Ahab hallitsee siis 873-852, eli sen parinkymmenen vuoden jakso siinä, ja tuota, Iisebelistä tulee todellinen symboli Vanhan testamentin kirjoittajille symboloimaan Israelin lankeemusta ja epäjumalan palvelusta ja kaikkea pahaa, myös sitä, että sit toisin ajattelijoita ja toisella tavalla uskovia teurastetaan siellä, ja tuota, tämän tyyppinen on tämä asetelma siellä. Ja tuota, näin se dynastia siinä sitten syntyy, nimittäin Ahabille ja Iisebelille syntyy sitten poikia, ja tuota, näistä lapsista Ahasia hallitsee Israelia pari vuotta isänsä jälkeen, ja Jooram toinen sitten vähän useamman vuoden siinä sitten Ahasian jälkeen, ja tuota, sitten tulee kuvioon mukaan Atalia tytär, josta tuleekin sitten uuden poliittisen liiton kautta Juudan kuningatar, kun Jooram ensimmäinen on Juudan kuninkaana, ja siis ne ei ole veljeksiä nämä Jooramit, mutta siis että tuota, tällä tavalla siis jo tässä Iisebelin jälkeläisissä koko maa, siis molemmat nämä jakautuneen valtakunnan osat vallataan, ja tuota, ja Atalia ja Jooram ensimmäinen saavat sitten vielä Ahasia toisen lapsekseen, ja hänestä tulee Juudan kuningas 845, elikkä siellä lopputulos on se, että Iisebelin ja Atalian myötä kaksoisvaltakunnassa on käytännössä hoiniikkialainen valta. Ja Vanhassa testamentissa esimerkiksi ensimmäinen kuningastari kirja 16.31, niin tätä aikakautta kuvataan luopumuksen ja Baalin palvonnan ajaksi. Ja onhan se tietenkin hurja asetelma nyt Vanhan testamentin kirjoittajien näkökulmasta. Ja tuota, Pohjoisvaltakunnassa kävi sitten kuitenkin tässä 845 sillä tavalla, että siellä armeijan komentaja Jehu, niin siellä tuli sotilasvallankaappaus. Armeijan komentaja Jehu anasti vallan siellä pohjoisessa ja löi Jooramin ja sitten tämän Juudassa hallinneen Atalian pojan Ahas ja toisen. Ja silloin hänen äitinsä Atalia nousi uudelleen valtaan ja hallitsi Juudaa kuningattarena 6 vuotta. Elikkä tuota, tämähän on aika semmoista, sanoisiko nyt tavanomaista Välimeren maan tämmöistä raakaa poliittista historiaa, ja nämä nimet ja alueet ja kaikki muut tiedetään ja tunnetaan, ja näistä voinikkialaisista ja heidän vaikutuksestaan, Tyyroksen vaikutus, ei ole mitään epäsyllytyttä, ne tiedetään ja tunnetaan, ja siellä on se oma arkeologiansa, joka Tyyroksen ja voinikkialaisten historiaa ja arkeologiaa tutkii, ja tässä mielessä sitten niin Vanhan testamentin kuvaama historia linkittyy aivan johdonmukaisella tavalla osaksi sen alueen historiaa. Ja tuota, tästä Jehusta voidaan sanoa, että hän hallitsi 845-818 pitkän aikakauden, ei ihan Kekkonen ollut, mutta kuitenkin aikamoinen Jehu, eli tuota,
tällainen siellä oli vähän sellainen sotilasdiktatuuri tavallaan sitten, mutta täytyy muistaa, että Vanhan testamentin tekstien mukaan profeetta Elisa oli nostanut hänet kuninkaaksi, koska profeetta halusi lakkauttaa Omrista, Iisebelin ja Ataliaa kestäneen tai jumalattoman hallinnon. Eli tässä mielessä nyt tästä Jehusta tuli tämmöinen Jumalan palvelija ja sellaisena hänet esitetään nyt, vaikka hän oli tietysti sotavoimien komentaja, mutta sotilas. Eikä nyt varmaan mikään tällainen niin kuin lastentarhaopettaja niin asenteeltaan, mutta siis, että hän sai tässä mielessä merkittävän roolin myös näiden epäjumalan palosta levittäneiden hallitsijoiden suhteen. Ja niinhän siinä käy, voitte tämän lukea tietysti Vanhasta testamentista sitten, sanan sanalta, että Jehu surmaa Joramin, Ahasian ja suuren joukon Ahvisuun miehiä. Sitten hän tapattaa Baalin papistoa ja pohjoisessa tuhoaa sitten yhden näistä Baalin päätemppeleistä. Tämä on toinen kuningasten kirja 9 ja 10. Tässä voisi ollakin, kun joka luennolla on vähän annettu sellaista lukemisen tehtävää, niin vaikka tässä tulee aika montakin lukemisen tehtävää nyt tällä kertaa teille annettua, mutta tämä toinen kuningasten kirja 9-10 voisi olla oikein hyvä tehtävä sitten teille. Assyrian valta oli sitten Jehun kauden lopulla kasvamassa. Ja kun Assyrian Salmaneser 3 ottaa kontaktia ja haluaa valtaa siellä Israelin alueella, niin Jehu tekee välittömästi poliittisen liiton hänen kanssaan. Nyt tulee mielenkiintoinen arkeologinen löykö siellä sivulla 12. Monisteessa on musta obeliski. Tämä on nyt ihan se Asterixin kaverin obeliski, eli semmoinen 2 metrin korkuinen musta kivi Nimrudin rauniosta löydetty. Ja siihen on kaiverrettu näitä voittoluetteloita, siinä on enemmän kuvia kuin tekstejä. Ja siellä kuningas Jehu joutuu heittäytymään sitten Salmaneserin eteen polvilleen. Ja sehän kuvastaa tietenkin poliittista alistumista ja veronkantoa. Myöhemmin sitten Jehun kuningassuvun viimeinen kuningas Sakaria. Ja nämä on nyt näitä sotilaskuninkaita. Tämä Sakaria surmataan noin vuonna 748. Ja sitten alkaa sekasotku. Sallum niminen mies on tilannut tämän poliittisen murhan ja hän pystyy hallitsemaan vain kuukauden. Ja sieltä tulee kiivas Menahem ja Menahem nousee valtaan Assyrian avulla. Ja siitä alkaa sitten tämmöinen historia, että Menahem maksaa Tiglatpileser 3:lle sitten jo merkittävän hopeaveron. Elikkä näin tämä jaetun valtakunnan historia menee ja tällä tavalla nämä suuret arkeologiset löydöt sinne sopivat ja istuvat. Katsotaan vielä sellainen, kun tästä kielestä oli puhe ennen kuin mennään, mä lupasin vähän, että katsotaan myös näitä uusia löytöjä ja sinettejä ja tämmöisiä, että millä tavalla nämä tämän tyyppiset arkeologiset löydöt mitä ne kertovat historiasta ja täydentöistä kuvaa. Mutta sivulla 14 on hiukan tästä kielihistoriasta, sitten palaamme yhteen toiseen kohtaan täällä monisteessa, mutta kaikki ne voidaan sanoa, niin kuin äsken jo aloitin tuolla aikaisemmin, että kielihistorian yleiskuva vahvistaa ja Vanhan testamentin historiallista esitystä.
Ja muinaishebrealla kirjoitetut tekstit kertovat vaiheesta, jossa maata ei ollut vielä vallattu lainkaan, niin kuin ennen kuningasten aikaa. Elikkä hebrean kielihistoriasta voidaan erotella tällaisia erilaisia osia, ja katsotaan hetken päästä esimerkki tästä muinaishebreasta. Kuningasajan hebrea tunnetaan puolestaan sitten Raamatun ulkopuolisista lähteistä, ja sen perusteella voidaan todeta, että tätä monoteismia julistaneet Mosen kirjat ja suurten profeettojen kirjat on kirjoitettu tuolla hebrean murteella tai kielivaiheella. Ne ovat nyt hyvin erilaisia. Saatte kuvan siitä, että jos te olette joskus lukenut jotain tekstejä, suomen kielen tekstejä 1800-luvulta tai 1700-luvulta, ne ovat paljon jäykempää ja erilaista kieltä kuin mitä nyt sanomalehtikieli on, uutisten kieli tällä hetkellä, tai arkikieli koulussa. Sitten kun mennään uskonpuhdistuksen aikaan, niin nyt ei ole sentään sitten tästä kuin se 500 vuotta, niin tämä Agrikolan kieli on aivan erilaista. Kannattaa lukea joskus siihen tarkoituksella sitten Agrikolan uutta testamenttia, koska se antaa jo muitakin tekstejä. Muistuttaa, että miten paljon suomen kieli on muutamassa sadassa vuodessa muuttunut. Silloin se tekee uskottavammaksi tavallaan itsellekin sen, että myös hebrean kieli on muuttunut. Siinä on erilaisia, eri vuosisadalla erilaisia vivahteita. Ja siellä näkyy sitten kulttuuriset vaikutukset ja muut, mutta sitten siellä on olemassa tämä varhaishebrea, sitten on tämä kuninkaiden ajan hebrea, ja sitten on tämä foinikialainen versio siellä Pohjoisvaltiossa, mistä äsken puhuttiin, ja sitten on semmoinen kun käyttökieli tämän Mosin-kirjojen hebrean jälkeen sillä tavalla, että pakkosiirtolaisuuden alkuvaiheessa kuninkaiden kirjat on koottu, koska nehän päättyvät siihen pakkosiirtolaisuuteen viemiseen, ja ne on sitä kuningasajan hebreaa sitten. Mutta kielihistoriaa on muuttanut sitten Assyrian valtapolitiikka ja nämä väestönsiirrot, ja syyrian kieli on kehittynyt viralliseksi arameaksi myöhemmin siellä alueella, mihin sitten seuraavissa luennoissa kiinnitetään jonkun verran huomiota, ja kielen tutkijat ja hebrean tutkijat puhuvat tästä imperial aramaic, eli siitä tulee persialaisajan valtakieli kaikkialla ja myös sitten ne täällä Israelin alueella. Näin tämä kieli vaihtelee, mutta siis hebreahan säilyy sillä tavalla, että se on tämmöinen teologian kieli, ja Qumranissa monet tekstit on kirjoitettu vielä kuningasajan hebrealla. Ja Hiskian ajan, ensinnäkin pakkosiirtolaisuutta Hiskian ajan tekstit, mitä on löydetty, niin ovat myöskin tätä muotoa. Eli näin tämä kielihistoria näkyy Vanhassa testamentissa. Sen tekstit heijastelevat näitä luontaisia muutoksia, ja se vahvistaa sitä, että nämä tekstit ovat niin kuin eri aikakausilta. Mutta mikä on kaikkein mielenkiintoisinta, niin on tämän kielen kehityksen kannalta, niin on se, että kun palaamme tänne monisteessa niin varhaisempiin vaiheisiin, niin Niin täällä on tästä Israelin kielihistoriasta olemassa
itse teksteistä hyvin mielenkiintoinen esimerkki. Ja tuota, kunhan se vaan nyt täällä, kun se täytyy nyt kaivaa esille täältä, se on sivulla 6, kun tää on mulla iPadilla täällä tiedoksi vaan kaikille, niin tuota, täytyy vähän plärätä täällä eri tavalla. Pienet lapsetkin osaa plärätä kännykkää ja iPadia, mutta näin vanhalta ukolta se kestää vähän kauemmin. Niin mietimme hetken tätä muinaishebreaa. Ja nimittäin nämä nämä vanhat kielimuodot säilyvät usein runoissa ja lauluissa. Tästä on ollut pieni maininta näillä luennoilla aikaisemmin, kun nyt perehdytään tähän tarkemmin, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa. Mutta toinen Mooseskirja 15, Mooseksen laulu, sisältää varsin vanhaa kielimuotoa. Ja sitten Debora voittolaulu, Tuomarien kirja 5. Tämä on jännä siis, että varmaan se Suomessakin, niin joku suomalainen osaa näitä Kalevalan lauluja niin ulkoa ja on näitä runolauluja. Vaikka on hyvin vanhaa kielimuotoa, niin se säilyy jossain tietyssä perinteessä. Nyt sitten Tuomarien kirjasta tämä Deboran voittolaulu on siitä jännä, että se siitä näkyy, kielentutkijat siis löytävät siitä näitä piirteitä. Jos teitä kiinnostaa tämä, niin erittäin hyvä yleisartikkeli hebrean kielen vaiheista on Anchor Bible Dictionary, se viisosasen, siellä on siis 5 osaa, herätys kaikille, jotka nukkuvat, ja sieltä voitte katsoa tämän hebrean kielen kehityksestä niin ammattilaisten tekemän laajan artikkelin, ja siellä mainitaan tämä Deboran voittolaulu. Se on mielenkiintoinen, koska se kertoo pohjoisen alueen, eli sen Israelin pohjoisen alueen viimeisestä suuresta taistelusta, kun on tätä maanvalloituskysymystä ollut. Maatahan ei valloitettu tietenkään niin kuin kerralla jossain rintamasodassa, vaan siis, että se oli tällaista vähittäistä asuttamista, ja ne niin sanotut valtiot, joita siellä oli, niin oli usein kaupunkivaltioita, joissa oli paikallinen kuningas. Nyt pohjoisessa oli tämmöinen suuri taistelu, ja nyt se tapahtuma on ollut vakiintumassa olevalla Israelille tietenkin hyvin merkittävä, ja nyt tämän profeetta Deboran laulusta on tullut sitten tämmöinen dokumentti siitä, että miten tämä voitto siellä saavutettiin. No, miksi tämä Deboran voittolaulu on mielenkiintoinen, vaikka se on tietysti niin kuin vanha? No sen tähden, että siinä mainitaan Egyptistä vapautuminen ja sitten nämä Israelin 12 heimoa. Ja tässä palaamme vähän tähän maksimalismi-kiistaan siitä, että mihin voidaan jotenkin ikään kuin luottaa historiassa mielessä näiden tekstien osalta. Ja nyt tämä kielihistoria antaa meille sellaisen näkökulman, että tämä on hyvin vanha laulu, joka on säilynyt vanhassa kielellisessä muodossa, ja sitten se on siinä muodossa myöskin otettu siihen, kun näitä tekstejä muuten on koottu. Niin tekstithän kootaan yleisesti sillä kielellä, joka on käytössä yleisesti niin siinä vaiheessa, kun sitä koontityötä tehdään. Mutta tämmöinen vanha laulu voidaan ottaa helposti siihen mukaan. Vähän sellainen maamelaulutyyppinen asia, tai porilaisten marssi, joka otetaan siitä sinne ja se säilyy, vaikka sen ilmaisut ovat vanhahtavia, nyt tämä, minä voin sanoa, koska asia on juuri näin, että noin kielihistoriallisesti kaikkein vanhimmassa vanhan testamentin osiossa mainitaan Egyptin vankeus
Egyptistä vapautuminen, eksiili ja sitten 12 heimoa. Eli tällä perusteella ajatellaan, että historioitsija tulee siihen johtopäätökseen, että ne ovat kaikkein varmimpia piirteitä Israelin noin niin kuin identiteetiltään itsenäisen Israelin piirteistä. Ja tämä on tietenkin myrkkyä, jos sattuu omaksumaan, jos on omaksunut jonkunlaisen liberaalin mielenlaadun ja haluaa, että kaikki olisi vaan niin kuin kauhean nuorta ja keksittyä ja viedään sitä toiseen suuntaan. No kielihistoria nyt sitten vie tätä aivan toiseen suuntaan sinne muinaisuuteen ja Deborah voittolaulu on sillä tavalla merkittävä, eli se varmistaa ajatuksen, että Jaakobin poikien nimissä kulkevat heimot ovat asuneet tällä alueella. Se on heimokulttuuri ja heimoliitto, ja nämä niin sanotut maakunnat ovat olleet itsenäisiä toimijoita jo tuomareiden aikana, eli siis kauan ennen kuningasten aikaa. Ja siitä tulee sitten tietysti näiden heimojen alueiden nimitykset sitten kuningasten ajalle, ja ne vahvistaa ikään kuin näitä. Eli tällainen varsin mielenkiintoinen kielellinen seikka siellä, mutta lupasin teille tätä uudempaa arkeologiaa tähän myöskin, ja se koskee nyt näitä sinettejä. Siitä on jaettu teille nettiin moniste, jos haluatte sitä monistetta seurata, niin voitte sen hakea koneillenne esille. Katsotaan vähän, että mitä siellä sanotaan. Näitä arkeologisia löytöjä on tietenkin monennäköisiä, niitä on vaikka kuinka paljon erilaisia, ja nyt nämä sinetit on osuu semmoiseen aivan erilaiseen sosiologiseen lokeroon kuin nämä monet muut, koska ne sinetit ovat jonkun henkilön kirjesinettejä. Sitä ei nyt oikein voi postimerkiksi verrata, koska postimerkit on jonkun muun tekemiä, ne painetaan, mutta eikä leimoja juuri käytetä. Mä olin pikkupoika, niin mulle joku sukulainen teetti semmoisen mun nimellä olevan leimasimen ja siihen tyynyn, se on mustetyyny, ja mä sain sitten leimailla kaikki paikat, kirjat ja vähän seiniäkin sitten näillä leimoilla, mutta siis tää sinetti on tällainen, että kun kirjeet olivat kirjakääröjä, kaikki tärkeät asiakirjat ja muut olivat sitten pergamenttikääröjä lähinnä usein sitten siinä vaiheessa, eli näitä nahkakääröjä, ja eihän niitä saanut kuka tahansa lukea, niin sitten ne vahasinetillä sitten sinetöitiin, ja siihen pyöräytettiin sitten sylinterillä tai jollain muulla leimalla, jolla pystyleimalla, sitten kuva päälle, ja nämähän säilyy yllättävän hyvin. Ne kestää aikaa, koska ne ovat saviseosta, ja sitten siinä käy usein niin sitten vielä, että jos joku paikka tuhoutuu tulipalossa, niin se tehdään niin kuin tämmöinen uuni, joka sitten näitä savirukkuja, niitä voi lasittaa, se vaatii oman aineensa, mutta siis että se kovettaa nämä savet, ja niistä tulee sellaisia nappeja, jotka säilyy siellä tuhansia vuosia. Ja näin on käynyt, eli näitä sitten löydetään. Olemme aikaisemmin maininneet siitä, että Jerusalemin kaivauksissa se varsinainen alue, joka kuuluu siihen vanhaan kaupunkiin, niin se on siitä temppelialueesta etelään se pieni kukkula, joka siinä on, eli se jebusilaisten kaupunki on ollut siinä, ja se kaupunki, jonka Daavid vallotti, niin se on ihan eri paikassa kuin tämä, niin kuin totaalisesti eri paikassa kuin se, missä turistit käy nykyään vanhassa kaupungissa. Mutta jos turistibussilla käy siellä Siiloa lähteellä sitten, niin se on nyt poliittisista syistä aina silloin tällöin vaikeaa siellä käydä, mutta kyllä ne usein pääsee, koska turistit saa kaiken anteeksi, ne tuo rahaa ja niitä on helppo huijata. Joskus vähän ryöstää, niin silloin
Minäkin olen käynyt siellä lähteillä, ja sehän on nyt sitten tämän vanhan, kaikkein vanhimman Jerusalemin kaupungin ihan eteläpäässä. Ja tuota, siitä ylemmäs, kun lähdetään sitten kohti sitä temppelialuetta, jonka kaikki tunnistaa tietenkin, ja jossa on nyt nämä islamilaiset rakennukset ja sitten ne muurit. No ne muurit ovat nyt sitten paljon etelämpänä kuin mitä ne olivat silloin ensimmäisen temppelin aikaan, koska siinä on Salomon rakennuksia ja sitten siinä on vielä näitä Herodeksen rakennuttamia kokonaisuuksia, että siinä kukkulalla ennen, että Ofel kukkulalla ennen sitä nousua sinne temppelimäelle, siinä on ollut kuninkaan palatsin paikka. Tämä on nyt mielenkiintoinen, että sitähän siellä on nyt kaivettu. Et se on arkeologisten kaivausten kohde ja sieltä on jonkun verran päästy sitä kaivamaan. Se on vahvistanut sitä käsitystä, että hallitsijan palatsi on sijainnut kuningasten aikana Juudassa nimenomaan siinä. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on ollut kuninkaan hovi ja siellä on toiminut nämä profeetat, jotka ovat hoviprofeettoja. Siellä on ollut kuninkaiden sihteerit ja virkamiehet ja kansliitit, mitä nimityksiä me nyt voimme keksiäkin. Juuri siltä alueelta on tehty suuri sinettilöitä. Se on tehty, itse asiassa ensimmäinen sinettilöitä on tehty jo aikoja sitten. Nimittäin israelinen arkeologi Yigal Siilo kaivoi sitä vuosina 78-85. Nyt tämä kaivettu taso ajatetaan 600-luvulle, 500-luvulle, se voidaan tunnistaa hyvin, koska se on tuhottu 586, silloin kun Jerusalem vietiin sitten, tuhottiin ja vietiin ihmiset Paavelin vankeuteen, niin tässä tullaan ikään kuin semmoiseen kauteen, aikakauteen, jossa sitten tämä näkyy sitten tämä historia ja pakkosiirtolaisuuteen vieminen. Nyt kun me katsomme näitä kausia, niin ollaan vähän nuoremmassa vaiheessa ensin tässä, eli ollaan Joosian ja profeetta Jeremian aikakaudella. Ja Jeremiahan aloitti toimintansa 626 ennen Kristusta. Josia, joka oli kuninkaana, ja sitten Jeremia, niin hallitsivat nimenomaan siinä niin sanotussa Daavidin palatsissa, eli Ofelilla. Ja sieltä löytyneissä sineteissä on sellaisia nimiä, joita löytyy myös sitten vanhan testamentin teksteistä. Sinetti numero 2 siinä sarjassa sanoo, tämä kuuluu Kemar ja Saafanin pojalle. Sinetti numero 27 sanoo, että tämä kuuluu Asar ja Hilkian pojalle. Ja sitten myöhemmin löydetyssä sineteissä mainitaan Juukal ja Gedalia. Ja Raamatun mukaan nämä henkilöt ovat kuuluneet kuninkaan virkamiehistöön. Ja osa on ollut varmaan kirjureita, siellähän tarvittiin näitä kirjureita, koska he kirjasivat ylös viralliset asiakirjat ja sitten hovikroniikat. Ja kaikilla virkamiehillä, niin kuin sanoin, on oma sinetti, joilla nämä asiakirjat on suljettu. No, kolme näistä mainituista virkamiehistä löytyy Jeremian kirjasta Joojakin ja Sitkien ajalta. Ja tekstien mukaan he ovat virkamiehiä kuninkaan hovissa. Siellä on Kemar ja Saafanin poika Jeremia 36.12, Juukal Selemian poika ja Gedalia Pasurin poika 38.1. Ja sitaatti menee näin. Temppelissä Baruk luki Jeremian sanat kaikelle kansalle. Hän seisoi Kemarian, kirjuri Saafanin pojan huoneen edessä temppelin ylemmällä esipihalla uuden portin luona. Jeremia 36. Eli nämä on tällaista vähän niin kuin vaivihkaista hiljaista tätä sivusta tulevaa tietoa.
vähän niin kuin sivulauteessa mainittu, jolloin nämä nimet tulee siinä, ne ei ole niitä kuin väkisin sinne ympättyjä, vaan että ne on sitä, niin kuin joskus sanotaan suullisesta perimätiedosta, että nämä sinänsä merkityksettömät yksityiskohdat ovat todella tärkeitä. No Juukal nimenä tunnetaan myös siksi, että hänet lähetettiin kerran Jeremian luo pyytämään esirukousta, ja se on taas Jeremia 37. Kuningas Sitkia lähetti silloin Juukalin Selemian pojan ja pappi Sefanian Maasean pojan profeetta Jeremian luo pyytämään rukoille meidän puolestamme Herraa Jumalaamme. Jeremia 37.3 eteenpäin. Asaria puolestaan sitten nimenä mainitaan ensimmäisen aikakirjan sukuluettelossa, jossa esitellään Leevin poikien listaa. Ja Saadokin jälkeläisissä on näitä Asara-nimisiä pappeja ollut enemmänkin. Ja eräästä esi-isästä todetaan, että hän toimi pappina Salomon Jerusalemin rakentamassa temppelissä. Tämä maininta on ensimmäinen aikakirja 5.36. Elikkä niin kuin jakeesta 39 siinä sitten voidaan edelleen todeta, Asarin Hilkian poika on ollut pappina Jerusalemissa vähän ennen pakkosiirtolaisuutta. Ja Asarin pojanpoika Joosadak vietiin Babyloniin, ja se on ensimmäinen aikakirja 5.39 eteenpäin. Ja nyt nämä sinetit sopii täydellisesti ikään kuin tähän aikakauteen, ja kertovat, avaavat sitä, että nyt sitten näinkin pikkutarkkaan voidaan löytää näitä linkkejä täältä historiasta. Näiden löytöjen lisäksi on syytä mainita, että Jerusalemin hebrealaisen yliopiston arkeologian professori Naaman Avigad on löytänyt ja osin kerännyt muiden kaivausten tuotoksista satojen sinettien kokoelman yliopistolle. Monissa näissä sineteissä mainitaan kuninkaan poika tai kuninkaan palvelija. Yksi pakkosiirtolaisuutta edeltävä sinetti kuitenkin erottuu siinä mielessä, että siitäkin löytyy linkki Vanhan testamenttiin. Siinä sanotaan, että tämä kuuluu Baarukille, Neerian pojalle, Kirjurille. Ja Jeremian kirjan mukaan Baruk Neerian poika oli nimenomaan profeetan oma kirjuri, ja tämä on hämmentävän pikkutarkka tieto jälleen. Elikkä Baruk on ollut se kirjuri, joka on pakotettu Jeremian matkaan, kun yksi pakeneva ryhmä karkasi pakkosiirtolaisuuden alkaessa itse asiassa Egyptiin. Jeremiahan karkasi Egyptiin, eikä häntä viety pakkosiirtolaisuutta. Elikkä nämä ovat mielenkiintoisia arkeologisessa mielessä nämä sinettilöydöt. Tässä oltiin Jeremian aikaan, mutta mennään vähän 100 vuotta taaksepäin, sinne vanhempaan aikaan. Siellä on Hiskia, kuningas Hiskia ja sitten profeetta Jesaja. Ja nythän on näissä uusissa sinettilöydöissä löytynyt tämmöisiä sinettejä, jotka liittyvät sitten taas näihin. Nämä löydöt liittyy Eilat Masarin kaivauksiin Ofel-kukkulalla. Yksi sineteistä löytyi jo 2009, vähän yli 10 vuotta sitten, mutta se kyettiin tulkitsemaan vasta 2015, koska se oli sen verran vaikea lukea, mutta sitten kun siihen tekniikka löytyi, niin se kyettiin lukemaan. Ja tämän sinetin teksti kuuluu, että Hiskia Ahasin poika Juudan kuningas. Eli Hiskian omaa sinetti on sieltä löytynyt. Nyt se on kiinnostavaa. Hiskian historia on monessa mielessä kiinnostava, mutta ehkä kaikkein kiinnostavin sen takia, että hän kykeni torjumaan Assyrian kuninkaan Sanheribin hyökkäyksen. Ja tästä on puhuttu aikaisemminkin Laakisin reliefeistä, eli Assyrian kuningas, joka sitten kehui sitä, että hän pelkäsi kuninkaan, eli Hiskian Jerusalemin niin kuin linnun häkkiinsä, niin joutui sitten toteamaan, että hän ei nyt varsinaisesti sitten sitä pääkaupunkia Jerusalemia sieltä sitten vallottanutkaan,
Ja sen takia se valtava reliefi, oliko se nyt 18 metriä, mitä se on täällä monisteessa tietenkin aikaisemmin kerrottu, tai siis siinä arkeologian monisteessa, se kuvaa tätä Laakisin taistelua. Se on kyllä yksi dramaattisin arkeologian löyty varmaan nyt näiltä kentiltä, koska siinä on hyvin realistisesti assyrialaiset taiteilijat kuvanneet sen taistelun ja nämä sotilaat ihan varusteita myöten, ja ne ovat ihan aikahistoriallisesti päteviä ne kuvaukset, siitä, miten miekkojen ja peittien avulla ja kaikenlaisilla sotakoneilla sitä Laakisin kaupunkia, linnoitettua kaupunkia siellä rannikon puolella vallattiin, ja Sanheribin joukot ovat olleet sitten tyytyväisiä siihen, että se nyt ainakin saatiin vallattua. Niin kuin sitten myös Aseka ja mitä siinä oli näitä linnoitettuja kaupunkeja, niin niitähän siinä vallotettiin aikaisemmin, eli näitä tämmöisiä vallan merkkejä, niitä vallanpidon paikkoja sieltä assyrialaiset saivat kyllä itselleen. No, Sinetti löytyy on konkreettinen linkki nyt Hiskiaan, ja hänen löytyy muita linkkejä tietenkin se, kun Hiskia rakennetti tunnelin, jota pitkin vesi saatiin sotatilanteessa sinne kaupungin muurien sisäpuolelle, niin siellä oli piirtokirjoitus, joka sitten kertoo Hiskian rakennusprojektista. Mutta nyt olemme Sinettien parissa, ja nyt ihan 2 vuotta sitten on julkaistu sellainen Raamatun kannalta hyvin hätkähdyttävä uusi löytö, nimittäin näissä Eilat Maasarin löytämissä sineteissä yhdessä hieman rikkimenneissä sinetissä lukee aivan selkeästi Jesajalle profeetalle. Näiden muiden sinettilöytöjen perusteella tämä teksti voidaan rekonstruoida, eli yleisen käytännön mukaan siinä on kokonaisuudessa lukena, että kuuluu Jesajalle profeetalle, eli tämä sinetti kuuluu Jesajalle. Ja profeettana Jesaja on ollut Hiskian hovin virkamies. Hän on asunut ja ollut siellä kuninkaan linnassa, tai en tiedä missä se yötä on ollut, mutta ei tiedä kukaan muukaan siinä missä hyvä tila. Hän on työskennellyt siellä ja sitten kirjoittanut ja kirjoituttanut näitä tekstejä siellä kuninkaan hovissa ja antanut neuvoja, koska silloin kun Assyrian hyökkäys tuli, niin Jesaja ja Hiskia molemmat olivat siellä Jerusalemin muurien sisäpuolella. Ja näin konkreettisesti siis voimme nähdä, että ajan tavan mukaisesti profeetta Jesaja on käyttänyt työstään tämmöistä sinettiä, josta on kaiverettu hänen nimensä, ja hän on kirjeensä ja kirjakäyränsä sulkenut sitten sillä omalla sinetillään. Ja nämä on siitä tärkeitä nyt mun mielestä nämä arkeologiset löydöt ja sinetit nimenomaan, että ne muistuttaa meille, että tällaista todellinen arkeologia. Siis se ei ole sellaista, että se pyrkisi turhentamaan jotenkin sitä kohdetta tai aikakauteen liittyen tekstien todellisuutta, vaan se työskentelee niiden todellisten löytöjen parissa. Kun nämä sinetithän eivät ole nyt tulleet julkisuuteen minkään hämärämiehen kellarista, niin kuin ikävä kyllä näistä väärennyksistä ja sitten Jaakobin arkosta jostain, niin niistä ei oikein tiedetty, mistä ne löytyy, mutta nämä sinetit on kaivettu siellä paikan päällä, latinan kieleksi sanotaan in situ, eli ne on maannut siellä tuhansia vuosia ja sitten korkeintaan sillä tavalla, että niitä sitten löytyy toisissa kakkoskaivauksissa sitten siitä paikalta hylätystä aineksesta, eli tarkemmassa seulonnassa, eli kun nämä on sellaisia napin kokoisia juttuja, että niihin ei aina ole kaikki osannut kiinnittää huomioon, mutta ne löytyy sieltä niin paikalta. Ne on aitoja. Ja
tässä vaan lyhyesti nyt kertoa sellaisen, ennen kuin kerron tuossa vähän sitten uusista ruukkulöydöistä, niin siitä, muista onko tullut siitä kertoneeksi, mutta Junkkalan Eero, joka oli instituutin ensimmäinen pääsihteeri ja väitteli arkeologiasta tohtoriksi, niin hän johti kaivauksia monta kertaa siellä Israelissa ja Emmauksen alueella. Kaivettiin vähän niin kuin STin omaa kohdetta, ja sen virallinen johtaja oli tohtori Mikko ja dosentti Mikko Louhivuori siellä Israelin arkeologisessa virastossa, suomalainen loistava tutkija, joka työskenteli siellä ja asui Israelissa. Ja yhdessä Eeron kanssa he suunnittelivat näitä kaivauksia, ja sitten me Eeron kanssa toteutettiin yhtenäkin kesänä niin sitä kaivausta siellä sitten, ja siitä se oli sellainen tavallaan niin kuin ihan harjoituskaivaus mulle, koska me tehtiin kaikki alusta loppuun, ja silloin ikään kuin tuli konkreettiseksi se, että mitä se kaivaus sitten oikein käytännössä tarkoittaa, että ollaan siellä sormet savessa. Niin se tarkoittaa sitä, että se vaakitaan se alue, kaikki korkeusuudet ja kaikki pannaan ensin ylös, sitten mitataan pikku tarkasti ne ruudut, ja sitten lähdetään tasossa menemään sitä ruutua alaspäin. Nyt kun te näette näitä kaiken maailman hölmöjä elokuvia, missä nämä erilaiset aarteen etsijät kulkevat, vaikka sitten dokumentteja, missä jotkut hömelöntit kulkee semmoisten metallipaljastimien avulla ja lähtee sitten kaivelemaan suoraan sieltä, niin sehän on törkeetä. Siis ei ammattilaiset ei sitä näin, vaan siis vaikka olisi kuinka kiinnostava kohde, niin aina sitä ruutua mennään tasossa alaspäin, otetaan se hirtain maa-aine siitä pois, ja sitten se alkaa pikkuhiljaa paljastua sieltä, vähän niin kuin lasten lelut, kun ammeesta päästään vettä. Ymmärrätte, mitä Maari on tehnyt tässä viimeisten kuukausien aikana aika paljon. Mutta sieltä tulee meidänkin kaivauksissa, joka käsitti siinä sitten semmoisen varmaan kirkon aluetta ja sen alla olevia rakennelmia, niin sieltä löytyi muistaakseni turkkilaiskaudelta sellainen väli siinä, että koska sieltä eri kerroksista löytyi eri tavaraa, niin sieltä löytyi semmoinen keittonurkkaus, jossa kun oli kiire varmaan tullut lähteä jossain vaiheessa, useinhan se on ollut näin, niin siellä oli ruukku jäänyt siihen, ja se oli siinä nurkkauksessa vieläkin, ja pikkuhiljaa se tuli sieltä esille, mutta ei sitä saa lähteä nyppimään tietenkään sieltä, vaan siis, että akateeminen kaivaus on sitä, että se kaivetaan niin syvälle kuin on tarvis, kunnes niin kuin löydet loppuu ja tai aika loppuu ja raha, mutta siis että sieltä siitä paikasta hyvin tarkasti mitattuna otetaan esille kaikki, mitä löytyy, ja siinä tulee se aikahaitari sitten myöskin, ainakin yleensä, ja voi mennä sotkuun joskus, mutta siellä näkyy siis eri värisiä maakerroksia, joissa on talot palannut, niin se on mustaa ja on hiiltä, ja sen alla on taas jotain muuta. Niin kuin olen sanonut aikaisemmin, Israelissa usein on rakennettu sillä tavalla, että kun kaupunki tuhoutuu tai joku asumus tuhoutuu, niin ei rakenneta viereen, niin kuin täällä Pohjoismaissa, vaan rakennetaan siihen päälle. Ja se vaan täytetään sitten maalla ja hiekalla ja sitten siihen hyväksi havaittuu paikkaa uudelleen. Ja tällä tavalla se, mitä sieltä löydetään, se on varmistettua. Ja sen tähden sieltä sitten löytyy mielenkiintoisia asioita, jotka ovat oikeassa kerrostumassa ja saadaan hyvä ajoitus sille. Ja nyt kun tällaista arkeologista dataa on vaikka kuin valtavan paljon olemassa, niin nyt kun meillä Suomessa on sitten tämmöinen oppikirja, niin kuin oikein murheenkryyni niin sillä tavalla, että suomalaiset teologian opiskelijat joutuvat kahlaamaan sellaista sotkua läpi, jossa ei oikeasti lueta niitä arkeologisia löytöjä ja sijoiteta niitä sinne historiaan.
vaan käytetään keppihevosena semmoisen jonkun merkillisen teorian tueksi, että mitä Israelin kansa on koskaan ollutkaan ja jotkut kananilaisheimot siellä tehnyt mitä sattuu, niin se surkukupaisaa. Tämä on amatöörimäistä ja tässä mielessä on hirveän tärkeää on se, että nähdään vaivaa, jotta saataisiin tarkempi kuva kuin mitä jotkut yksittäisen kapean koulukunnan kirjat antavat. Ja mä voin sen verran sanoa nyt omasta kokemuksesta tässä vielä, että totta kai ette voi mitään muuta siellä kuin katsoa, koska tämä on mun luentoni ja mä olen eläkkeellä oleva vanha patu, joka muistelee menneitä, mutta voin sanoa niin kuin omasta historiasta sen, että kun mä olen 30 vuotta tehnyt eksegetiikkaa Suomessa ja Helsingissä, niin on myönnettävä, että se niin kuin Raamattuun liittyvien asioiden tutkiminen ja opiskelu on ollut sillä tavalla työlästä, että mun on ollut pakko lukea paljon enemmän, siis todella paljon enemmän kirjoja kuin mitä sitten muiden oppilaiden. Koska mä en ole luottanut siihen, että mitä joku kapea-alainen koulukunta sanoo. Ja vielä hyvin ylimielisellä tavalla ja suorastaan härskisti kävelee tuommoisen tekstien todistuksen yli siellä. Ja tätä se vaatii. Ja siihen mä rohkaisen kaikkia muitakin, että lukeekaa enemmän. Mä kävin Tübingenissä opintomatkalla aikanaan, tein väitöskirjaa siellä, niin siellä aina sanottiin, että lukeekaa alkuperäistekstejä. Tämä on muuten sellainen, minkä tohtori ja dosentti Erkki Koskeniemi on hyvin sisäistänyt. Hänkin on ollut siellä opiskelijana ja suuren Martti Hengelin oppilaana. Hänkin aina toistaa täällä Suomessa aivan oikein omille oppilailleen, että lukekaa alkuperäistekstejä, nähkää vaivaa, lukekaa arkeologiaa, tutkikaa mitä sieltä oikeasti on löytynyt. Koska silloin se kokonaiskuva muuttuu ihan toisenlaiseksi kuin jonkun yhden oppikirjan ansiosta. No, siinä täytyy nähdä vaivaa, näin on. Tämä on sellainen maailma, että tässä ei mitään saa ilmaiseksi. Mitään ei saa helpolla. Ja sen tähden teologien kannattaa todellakin käyttää aikaa hyvin asioihin. No niin, tällainen pikkuinen vuorotus. Tämä ei tullut sattumalta, olin suunnitellut, että sanon sen tässä vaiheessa. Nämä viimeiset luennot, mitä mä täällä sitten laitan nettiin, niin ne ovat tällaisia, että niistä tulee vähän tämmöistä muutakin elämän taidon opetusta, koska tarkoitus on se, että nämä ei ole ihan samoja. Tästä aiheestahan löytyy tällä otsikolla mun aikaisempi luento netistä kanssa ja voitte tietenkin joskus katsoa sitten, mutta jos haluatte. Mutta mun tarkoituksella otan vähän eri näkökulmia näihin eri luentoihin, että ne täydentää toisiaan. No tämä seuraava tai oikeastaan viimeinenkin asia täydentää taatusti näitä luentoja, koska se on ihan uusi. Nimittäin Jerusalemista on löytynyt Arnoran kaupunginosasta, eli noin 3 kilometriä vanhasta kaupungista etelään, laaja rautakautinen kuningastenajan ruukkulöytö. Eero Junkkala on sitä Suomessa esitellyt ja kirjoittanut siitä. Päiväosten ensimmäiset tulokset julkaistiin kesällä 20 muutama kuukausi sitten. Israelin museoviraston, eli tämä äsken mainittu Antiquities Authority, IAA, sen kaksi tutkijaa, Neeri ja Safir ja Nathan Ben Ari kehuvat, että tämä rautakautinen asutus on suorastaan sensaatiomainen, koska kaivauksessa löytyy Juudan kuningashuoneen varasto. Siis tämän eteläisen valtion kuninkaan hallituksen varasto, mikä tarkoittaa tietenkin, että siinä on kerätty veroina viiniä, öljyä, oliiviöljyvarastoja, eli vähän sama kuin mitä löytyi sieltä Saraimista kahden portin kaupungista, niin kuningas aina kerää veroja ja siihen aikaan ne verot ovat useimmiten niin kuin ruokatarvikkeita. Ja tämä hallinto on ollut siis hyvin järjestäytynyttä, kun siellä on niitä ollut sitten sadoittain niitä ruukkuja. Ja siinä näkyy varmaan tämmöinen varustautuminen myös sitten Assyrian 700-luvun Kustaluun taitteessa, niin Manassen vaiheessa, Hiskian Manassen vaiheessa,
ollut käytössä tämä varasto, niin tuota, on varauduttu Assyrian hyökkäyksiin. Eli siis hyvin konkreettista tällaista jälleen ymmärrettävää toimintaa siellä historian keskellä. Ja tämähän on suunnattoman laaja tämä löytö. Sieltä varastosta löytyi 120 erilaista ruukun kahvaa. Osa oli enemmän ruukussa kiinni, osa vähemmän, ja yleensä on rikki ne kaikki ruukut. Jotkut vitsailee siitä, että mitä arkeologia on löytänyt. Se on löytänyt semmoisen tiedon, että entisajan ihmiset oli kai huolimattomia, kun kaikki ruukut, mitä löydetään, on rikki, mutta mitähän meistäkin vaan sitten löydetään. Mutta näissä 120 ruukun kahvassa oli merkinnettä kuninkaalle, melkein, eli tämä kuuluu kuninkaalle. Ja se on sellainen valtion sinetti tavallaan, niin kuin tämmöinen Suomen leijona, että kun se on isketty jonkun asian kylkeen, niin harvasta uskaltaa sitten varastaa, koska siinä on valtion leima. Se kertoo nyt sitten omaa tarinaansa siitä, että minkälainen verotuottojen varasto tämä on siinä lähellä kaupungin keskustaa ollut. Itse asiassa näitä tämmöisiä kuningaskahvoja, eli verotukseen liittyviä kahvoja, näistä ruukkuja on löytynyt eri kohteista kaikkia jo yli 1000. Ja eniten niitä on löytynyt Laakisista, taas tämä Laakis hyvin keskeinen, linnoitettu kaupunki rannikolla, ja Ramat-Rahelista, joka on sitten siinä vähän matkan päässä tämmöinen pieni kaupunki. No tämä uusi löytö, josta tässä puhutaan, niin ajoittuu tosiaan Hiskeen ja Manassen aikaan, eli siihen 700-luvulle 600-luvun taitteeseen. Ja siinähän on kyse juuren valtakunnan loppuvaiheetta, ihan niin kuin näissä aikaisemmissakin esimerkkeissä. Ruukunkahvan leimassa on kuva, se on usein kaksisiipinen tai nelisiipinen aurinko. Aika jännä, tämmöinen aurinkokuva on siellä kuninkaalla ollut. Ja sitten siinä voi esiintyä paikan nimi tai henkilön nimi. Näissä Jerusalemissa löydetyissä kahvoissa on tunnistettu paikan nimenä esimerkiksi Hebron ja Soko. Mutta sitten jännä piirre on se, että niistä on löytynyt yksityishenkilöiden nimiä. Ja tämä antaa taas arkeologeille ja historioitsijoille uuden näkökulman tähän, että mistä siellä on kysymys. Nimittäin nämä on kaikkein todennäköisemmin olleet aluehallintoviranomaisia, no kuin viranomaisten nimiä siellä, jotka ovat keränneet näitä varoja ja veroja ja ruoka-aineita valtion varastoon. Tämä on jännä, että jännä näkökulma tähän, koska me voimme nyt ajatella, että tämä Hiskia ja Jesaja ja Jeremia ja Josian aikakausien tuntemus tarkentuu vähitellen ja Manassa ja näiden muiden, niin se tarkentuu sillä tavalla, että se alkaa muuttua aivan pikkutarkaksi. Osa historioitsijastahan on sellaisia, tiedätte tämän ihmistyypin, että ei jätetä pikkurahoja tiskille, että jokainen millimetri kaavoitetaan Varmaankin joskus sitten tulevaisuudessa joku tämän tyyppinen henkilö, joka siis en ole minä, vaikka joku saattaa toisin kuvitella, niin joku voi laatia näiden kuningasten ajan eri vaiheiden virkamiehistöstä niin sellaisia kaavakuvia ja listoja, joissa näkyy näiden virkamiesten tehtävät ja henkilöiden nimet. Ajatelkaa, miten pikku tarkkaan, kun sitä kaivetaan ja kaivetaan sitä dataa sieltä, niin sitten se suuri kuvio pikkuhiljaa sieltä jäsentyy. Ja täytyy kyllä sanoa, että historioitsija tuskin voi enempää toivoa. No niin, tällaisia näkökulmia kuningasten ajan ja tämän jakautuneen valtakunnan historiaan arkeologian näkökulmasta. Tästä arkeologia on noussut tärkeään asemaan, koska taistelemme nyt tätä minimalismia ja näitä outoja väitteitä vastaan, ainakin usein täällä Suomessa. Ja sitten nämä aika nenäkkäät ja ylimielisetkin asiantuntijat esiintyvät myös kirkossa selitellen siellä, että miksi Raamattu ei ole sitä ja miksi Raamattu ei ole tätä. Se on kauheata. Tällaisessa asetelmassa
saamme muistaa, että tieteen näkökulma on aivan toisenlainen. Kuningasajalta löytyi suuri määrä löytöjä, eikä yksikään näistä löydöistä ole olennaisesti ristiriidassa vanhan testamentin tekstien kanssa. Sen sijaan yhtymäkohtia on hyvin paljon, ja niitä näyttää tulevan joka vuosi lisää, kun tämmöinen arkeologisen datan määrä siellä kasvaa. No niin, tällainen oli luento tänään, ja nyt kun tämä on vähän tämmöinen tilanne, niin tämä keskustelu ei... Sitä ei voi käydä tässä, eli Santarilla on joku hauska kysymys tuossa, mutta... Kiitos Timo. Voimme tässä kysyä, kun tähän joku tuli paikalle, että onko kysyttävää vielä tai kommentoitavaa. Joo, sen verran voisin kysyä tuosta pohjoisen ja etelän niistä kielieroista, että tiedetäänkö, miten hyvin ne ymmärisi toisiansa. Onko se vähän niin kuin, että raumalaiset ja porolaiset ei muin ole ymmärtänyt toisiansa, ei ehkä vieläkään henkisesti, mutta vai... Onko se tämmöinen Tsekki, Puola, Ukraina, Venäjä vai miten, kun jos voinikkalaisuus on kuitenkin vaikuttanut sen kanko siihen pohjoiseen alueeseen enemmän? Onko mitään ajatusta siitä tai miten siis kielihän, hebrehan muuten sitten tämä kuningas ja hebrea, mistä puhutaan, on muuttunut merkittävällä tavalla, mutta muutenkin, mutta siis... Joo. Tämä on hyvä kysymys. Eli sen verran kun mä siitä artikkelista ymmärsin, niin mun tietoni perustuu hyvin pitkälle tähän Ankara Bible Dictionaryn laajan artikkeliin, niin nämä erityiset piirteet on, että jotkut kielimuodot saattavat sitten muuttua ja sitten on näitä lainasanoja. Ja silloin se tarkoittaa, että ne on tietysti niin kuin koko kieltä ajatellen pieniä ne muutokset. Että se on vähän semmoinen, että kun helsinkiläinen tulee turistina Turkuun, niin se voi hetken aikaa torilla ihmetellä, että mitä nämä puhuu, mutta sitten tajuu, että nämä puhuu suomeen. Eli ei se sen kummallisempi ole. Jos käytte Martti Vahtorannan luona Raumalla ja hän sattuu kaverinsa kanssa puhumaan siellä rauman kieltä, niin silloin ette enää ymmärrä. Mutta siis ei se ihan näin kaukana ollut, että siellä sitten tosiaan nämä seminaiset kielet, kun ne pohjautuu niin kuin tämän tyyppiseen, niin lähtökohtaan, niin ne ovat enemmän sukua kyllä kaikki toisilleen siitä, että sen alueen kielet. Että minä mielessä se on kielen tutkijallekin ehkä hiukan helpompi kenttä, kun sitten sillä, että kielet ovat ihan erilaisia. Hyvä. Kiitos Timo tästä. Hyvä. Lopetellaan tähän, niin kiitoksia tästä ja STI-luennot jatkuu sitten ensi viikolla. Sama sarja jatkuu ja mennään sitten jo pakkosiirtolaisuuden aikaan. Kiitos.